Hyvää iltaa. Täällä Läru Jans. Päivän pääuutinen tulee Paraisilta. Karitsa koki kauheita, katsoja kuvasi kännykameraa. Raaka veriteko Paraisilla, Toraisa orava raapi naapuria haravalla. Riehuva jyrsiä vietiin raudoissa kamarille. Mä en tiedä mikä sille tuli. Säästä kertoo nyt Raili Räntä. Sataa ja paistaa, kylmää ja kuumaa. Turun ja Porin läänissä on voimassa oravavaroitus. Urheilusta raportoi Kunto Kankkunen. Turun oravat rökittivät Mansen myyrät numeroin 9-8. Täällä Kunto Kankkunen, Takametsän halli.